Aha, täällä me ja minä musta ystäväni taas olemme. Tällä kertaa Suomen Turussa. Takana on Marian kirkko. Tämä on yksi vanhimpia kirkkoja tällä alueella. Sanotaan, että sivistys lähti leviämään Suomen Turusta 1000 vuotta sitten. Ja tamperelaisena pitää tietysti muistaa lisätä, että ja sen jälkeen sitä ei ole siellä näkynyt. Mutta ehkä tämä on pientä liioittelun makua. Kyllä täällä jotain sivistyksen oireita on olemassa tässäkin maisemassa. Ihan nätti kirkko. Molemmissa päissä näyttää olevan kelttiläiset ristit tuolla harjan päädyissä. Vanha kivikirkko tosiaan. Ja muuten nyt maisema on sitten vähän semmoista talvisen surkeita suomalaista maisemaa, mitä sitä voisi sanoa. Tuossa jossain menee varmaan joku oja, mikä tätä kaupunkia jakaa toispuolella ja tuolla puolella, millä puolella jokea ne olikaan. Vietämme myös Runebergin päivää. Runeberg, varmaankin tunnettuin Runebergin leivoksista, jotka on itse asiassa sen rouvan aikaansaannoksia varmaankin ja sitten jonkun paikallisen leipurin levittämä keksintö, mutta varmaan hetken kuluttua tulen kuulemaan myöskin yhden Runebergin, tosin varmaankin ruotsiksi alkuaan sanottaman runoilija kun oli, niin virrenpätkän tuossa, mutta katsellaan mitä siellä tapahtuu. Näistä maisemista muistutus, että ollaan kysymys kuntavaalista ja sen puolen täällä Turussa taas tuli mieleen, että täällä Turussakaan ei voi äänestää Soinia, meidän Tampereellakaan ei voi äänestää Soinia, että äänestetään sitten vaikka minua. Kiitos.